Joukkueiden tulee rakentaa rajatun alueen sisään pahvilaatikoista mahdollisimman korkea torni. Voittaa joukkueen se, kumman torni on korkeampi. Aikaa 30 sekuntia. Noniin, aloitetaan siitä. Oota varovasti. Sit ota sieltä. Varovasti. Tää huojuu. Miten sä saat tonne päälle sen enää? Jommankumpa pitää vähän pitää sieltä. Ei. Jes, okei. Aika hyvä. Kyllä mä oon ylpeä meistä. Jep. No niin, yes. Hei, tervetuloa minun valtakuntaani. Yleensä kuuluu meidän toimikuva tällainen näin, mutta kyllä tääkin järjestyy. Tämä näin. Vielä yksi. Joo. Yes. Ei saa. Hei! Varastossa tapahtuu vähän kaiken näköisiä juttuja, mutta se ei meitä haittaa. Hei! Ja voittaja on musta joukkue. Yes! Ja taas. Yes, voittaa! Hei!